Amexon Atubu Säkooki ja jonnivat lilmät Tinalamat kuore Ei kaikki persut suorastaan geneettinen, mutta aina persu erityispiirre. Kerran persu suorastaan geneettinen, aina persu erityispiirre. Riikka sanoo, netsejä tänään stadissa sylkemässä kerjäläisten päälle ja hakkaamassa neekerilapsia. Anyone? Kaisa sanoo, Oh no. Kaisa sanoo, ajattelin kokeilla ohimohierontaa, ettei tule päänsärkyä tässä hullussa maailmassa. Hei. Ei kaikki persut suorastaan geneettinen, mutta aina persu erityispiirre. Kerran persu suorastaan geneettinen, aina persu erityispiirre. Jussi sanoo, ohikulkijoiden ryöstely ja verovaroilla loisiminen on Somalin kansallinen, ehkä suorastaan geneettinen erityispiirre. Juho sanoo, minä olen Sara Heikamoon, sain niin Suomelta hyvän vinkin siitä, miten päänsärkyä voi lievittää. Ihan huvikseni julkaisin. Ei kaikki